hyvää huomenta Arkuinekuinista. Tänään lähdetään Arkuinekuinin seikkailee. Lähdetään kattelee vähän minkälainen paikka tää on. Arkuinekuin on pieni kalastajakylä Gran Canarialla. Mä oon täällä kerran käynyt aikaisemmin tuossa satamassa. Muuten en oo käynyt täällä ihmettelemässä, zumpaloimassa millään lailla. Nyt lähdetään kattelemaan, minkälainen mesta tää on sit loppujen lopuksi. Tästä on Puerto Ricoon matkaa about 5 kilometriä noin pyöreesti. Eli ollaan täällä Gran Canarian länsi-etelässä. Täällä on aika lailla vuoren varmat auringot ympäri vuore. Jos haluaa tulla aurinkolomalle tänne. Katsotaan mitäs täällä. Aha, siellä on koira, ei vittis ole mennyt. Siellä vissiin joku asustelee. Lähetään karkuun ennen kuin se koira tulee purre. Eiliseltä reissulta vähän pientä tärinää, mutta kyllä se katot tästä. Suomalainen mies kun lähtee reissuun, niin pitäisi osata ottaa viksusti. Mutta ei aina se ei mene ihan silleen niin kuin justiinsa siinä. Ravintoloiden hinnoissa kannattaa olla aina tarkkana. Menussa oli 8,90 Caesar-salaatti. Ja ne pulitti 11 euroa. Mä kävin huomauttaa siitä, niin ne muutti sen summa. Siinä kannattaa olla aina tarkkana meidän. Ne kusettaa välillä vähän niin kuin kaikissa hinnoissa. Mä oon täällä Arkuinen, jatkuu vähän eteenpäin tänne Arkuinen kuin tuonne Inglesin suuntaan. Täällä on aika hyvät mestat tulla autolla tänne. Ja yöpyy pakettiautoista täällä. Täällä pitäisi tulla satama jossain vaiheessa vastaan. Mä käyn kyselemään vähän kyytejä sieltä. Jos sais halvalla jonkun kyydi johonkin suuntaan. Jees, ollaan tultiin tänne vähän rannalta poispäin. Kalle Pertsele. Mitäs täällä on? Kalle Pertsele. Ei sinne viitti mennä, kun siellä on porukkaa, niin paljon se ei voi oleenkaan ollenkaan. Että... Hola. Hola. Hola, ¿qué tal? Joo, tää on ihan tämmöstä espanjalaistyylistä lähiöä täällä. Mennään täältä. Tästä on rappuset alas. Hola! Hola. Kurkataan seka tonne vähän, miltä tää näyttää. Joo, tämmöseen paikkaan tultiin. Ei oo mitään tietoa, mikä tän biitsin nimi on. Ehkä se kohta selvi. Tässä vessakin löytää just, kun se ei viitti tonne... Ei viitti kuselle mennä tonne saakille. Mihinkään nurkille. Tästä pääsee hyvin ylittää. Tehdään katsoa, päästään tänne ehjänä perille.
Siinä se nyt törröttää, Atlantin valtameri. Ihan sen verran lämmintä kyllä pitäisi olla, että helposti uimaan pääsee. En ole kyllä varmaan tota... Katsotaan jossain vaiheessa. Täällä on vessakki, maksaa tietysti 10 € käynti. Ehkä mä pidättelen tota siihen ravintolareissuun ton vessakäynnin. Ei tarvi maksaa erikseen noista vessoista. No, lukossahan ne on. Katsotaan tää biitsin nimi, mikä tää nyt sit on. Onks tää niinku sitten toi... Piscina del Percele. Nyt mä löysinkin hyvän kusipoika. Meen tonne mettä. Täällä on sen näköistä seutuu, että tota... Ja asuuks tuolla joku. Telatta. Mennään kattoo. Tää on joku kämppinkin alue vissiinkin.